Hei, mä tuon teille terveisiä Ghana suurlähettiläs Tanskasta, johdalla Her Excellency Amalie Olenu Ewa Asamoah. Me tiedämme, että kaikki Skandinavia on vain yksi suurlähettiläs, joka tarjoaa kaikki Skandinavian viisumia, passi ja muita asioita. Ja nyt meillä on se palvelu nimittäin Ghana mobiilikonsulipalvelu, joka tulee kaikki Skandinavian maahan ja tarjoaa meille sama palvelu. Siis 26-28. päivä lokakuuta tänä vuonna meillä on mahdollisia. Se tarkoittaa, että Ghana mobiilikonsulipalvelu tulee Suomeen. Onnea meille! Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että sulla on mahdollisia saada viisumia heti samana päivänä. No niin, joo, heti samana päivänä. Ja vielä, jos sä haluaa tehdä passihakemuksia, sä voi saada vastauksia viikossa, 1 viikossa. Ja jos sulla on muita kysymyksiä asioissa ja vielä kaksoiskansallisuudessa ja muun muassa, sulla on mahdollisia saada vastauksia. Sen takia Ghana Union Finland kutsuu kaikki ghanalaiset ja muut kansalaiset. Muita asioita osoite ja aika tulee myöhemmin. Tämä tiedos tulee Ghana Union Finlandista. Nähdään pian.